Se on moro. Jaha, tehdään taas pientä videoa Opelin ropaamisesta. Calibra on siinä vieressä nyt ja sitä on saatu eteenpäin, pohjaa massattu ja itse asiassa voidaan katsoa tosta, niin akselista osat on saatu hiekkapohjalluksesta maalauksesta, mutta ne on niin pehmeitä ja märkiä, mutta se maali on niin pehmeitä, että antaa nyt jo kuivua vähän aikaa vielä ennen kuin ruvetaan niputtaa yhteen niitä. Ettei lähtisi kaikki maalit pois asentaessa. Siinä vähän oli jo, niitä oli kasattu, mä hain ja maalaamusta oli kasattu päällekkäin. Oli kyllä pistetty pahviin väliin, mutta kun se maali oli märkänä, se oli vähän painunut jostain kohtiin, sille ei voi sitten mitään, mutta sitä päästään tekemään sitten Calibrassa seuraavaksi. Mutta tämän videon tarkoituksena olisi tähän Insignia OPC-mallin Haldex öljyvaihtoa perehtyä ja samalla tämä peräöljyt. Mä en ole ennen Haldexin öljyvaihtoa tehnyt tähän autoon, tää on ollut mulla 6 vuotta. Tähän on Haldex kytkin kokonaisuudessaan uusittu 64 000 kilsaa kohdalla. Ja nyt on 122 000 ajettu ja se sytytti tasaisessa maantieajossa, niin sytytti mittaristoa huolella AVD ja huolella taka-akseli ja valitamaan luin koodin, niin se oli se 04 C0407 väliviiva 64, eli mikä se oli? Se oli se AVD-pumpu luistoa havaittu vai mikä se selitys oli. Kuitenkin siihen on muutama syy, mistä se voi johtua. Ehkä isoin syy tai kallein syy siihen on sen, että Haldexin ja perän välinen tiivistö on pettänyt, eli silloin Haldexin öljy pääsee perään ja jos sillä kauan ajaa, niin se rikkoo sen perän, koska se Haldexin öljy oikein on hyvä siellä perässä. Sillä on mä käsittänyt. Mä oon peräöljyt tähän vaihtanut itse 86 tonnia kohdalla. Ja maahantuotoimesta on vaihdettu 13 tonnia kohdalla peräöljyt. Eli homma alkaa siitä, että ensin päästetään peräöljyt pois, niin nähdään paljonko siellä on. Siellä pitäisi semmonen 6,5 desi, 7 desi olla karkeasti öljyä. Jos siellä on paljon liikaa, niin voidaan päätellä, että Haldexin öljyt on mennyt sinne, mutta aloitetaan sillä, että päästetään peräöljyt pois ja samalla voidaan vähän katsoa auto alle, miltä siellä näyttää kaikki paikat. Mulla ei nosturia ole, että täytyy tunkilla ja pukkien kanssa pelata, mutta koitetaan nostaa sen verran ylös, että päästään jotain kuvaamaankin siellä pohjasta. Ja jos kiinnostaa tämmönen ropaaminen, rakentaminen, korjaaminen, Opeleiden kanssa touhuuminen, niin ei muuta kanavaa tilaukseen. Joo, sit päästään auto alle, Insignian alle, mutta tässä oli niistä kalibrausista, kun oli puhe, niin siinä on niitä, tässä on vakaa ja kaikki mikä oli maalauksessa. Kartaa, niin mä itse hioin jo maalasin, kun vittin sitä puhallukseen viedään, kun siinä on noin ristikot, ettei mene hiekkaa niihin, mutta se on siinä vähän niin kuin kasausta vailla ja pohjaakin. Täällä on vähän romua täynnä, tänne mitään tietysti näy, mutta pohjaan on massattu sitten uudet jarruputket ja pensalinea tulee tuolta uutta, mutta katsotaan niitä sitten myöhemmin. Nyt mennään näyttöön mitään ton Insignia alle. Katsotaan millä se onnistuu. Onneksi tää on tonne rulla-alusta. Vähän lamppuu päällä tossa. Noin. Eli siinä on perä, tuolla tasoproppu, että ohjaa näissä on, että peräöljyvaihdossa avataan tasoproppu ensin, auto pitäisi olla suorassa, avataan tasoproppu ensin ja toivotaan, ettei sieltä tule kauheasti tavaraa pois siitäkin, se melkein tietää, että jostain tulee liikaa sinne öljyä ja tässä on tyhjennysproppu. Mä avasin tasoproppu ensin, sieltä tuli hiukan, mutta niin tuli silloinkin, kun mä vaihdoin tähän öljyyn itse, että kun se on aika hankala saada se oikea määrä, niin siinä täytyy painaa ruiskulu vähän sillai reippaasti ja sitten proppu perästä kiinni, että saa oikea määrä menemään sitten. Ja tässä tosiaan astia, niin
tiedä näkyykö siitä, mutta sieltä tuli tuossa 700 milliä. Sen on ollut yön yli siinä valumassa, niin sieltä tuli vähän enemmän kuin viimeksi. Et viimeksi tuli joku 600 milliä. Tuli silloin mä vaihdoin jo 86 tonnia kohdalla öljyä tähän perään, niin 100 milliä enemmän, mutta toisaalta silloin se tippui vaan se pari tuntia. Nyt se oli yön tuossa tippumassa, niin ehkä senkin takia tullut vähän enemmän. Toivotaan nyt, ettei se välitiivis olisi rikki sit sieltä. Ja Haldeksi jo tossa näkyykin tuo päivämäärä. Mä oon ostanut tää 2017 loppuvuodesta tää auto. Niin se oli vaihdettu joskus silloin kesällä. Tuossa on päivämäärä 34.17 on tää se AVD esipainepumppu, niin silloin ainakin se valmistettu. Et mun käsityksen mukaan koko tää mötti on uusittu silloin. Et silloin kun tää on vaihdettu tää Haldeksi, niin en tiedä onko sitä välitiivistettä vaihdettu vai ei. Ja se pitäisi olla 11 ja 12 malleissa semmonen heikkolaatuinen. Pettää helposti. Tää on 2010 malli tää auto. Et en sit tiedä että tämän kanssa. Mut joo, sit tuossa taitaa olla mun käsityksen mukaan se tasoproppu, mihin saakka täytetään Haldeksiin. Se on vissiin täyttäminen aika oma hommas. Ja sit tuolla näkyy tuollainen letku tuolla. Niin mun mielestä se on, sit lähtee letku, niin se on se huohotin niin siitä olisi vissiin hyvä täyttää, saisi menemään täyteeseen, mutta hommahan nyt alkaa siitä, että pakoputki pitää pudottaa alas, me pitää pudottaa alas tätä koko palikkaa täältä, me päästään käsiksi. Me pitää tää luukku tästä avata sivusta. Tää mikä tässä näkyy, mikä on noilla kuusijokolopulteilla kiinni, niin tuolla ylhäälläkin, sitten jossain tuolla yläpuolella on vissiin pari pulttia, niin pitää tiputtaa tuota pakettia alaspäin. Mun käsityksen mukaan se onnistuu, kun avataan tosta toi ja sitten täältä on takana vielä tossa ja tuolla. Mistä näkee, mistä pari isoa pulttia, avataan ne. Tietysti tunkkii ensin alle, ettei se tuu sieltä vauhdilla alas. Sitten täytyy katsoa, että kartaaninivel. Apua. Katsoo, että toi kartaaninivel, se on aika hyvässä asennossa. Semmoisessa asennossa, että kun tiputetaan perään, että se pääsee niinku kääntymään. Tietysti tuon kannakkeenkin voisi avata, mutta katsotaan tarviiko sitä avata vai riittääkö se, että se vaan kääntyy. Musta riittää, että se kääntyy vaan tosta nivelestä. Tietysti vetoakseleet pitää samalla katsoa, kun pudotetaan, ettei tuo mikään mene semmoiseen huonoon asentoon. Mutta mä koitan häältää pultit auki ja saada vähän alaspäin sitä ja sitten avataan toi Haldeksi kansi tosta, niin nähdään mitä se on syönyt. Paljonko sitä mustaa moskaa siellä on. Tällähän on sitten oettu tällä uudella Haldeksilla 58 000 kilsaa, eli silloin on uudet öljyt ollut Haldeksissa sisässä, kun se on vaihdettu. Niin Opelillahan ei ole näihin mitään huoltoväliä, että se on jo huono homma Volkkarilla ja Volvolla. Oliko ne 60 tonnia kautta 3 vuotta vai mikä se oli, mutta mä ajattelin se 60 tonnia voi olla hyvä, mutta tällä ei ihan päässyt sitä sitten. Mutta avataan perän pultit ja pudotetaan alas ja katsotaan päästäänkö tuohon kanteen käsiksi. No niin, nyt olisi perää pudotettu, tunkki jo tuossa alla. Se on ihan tommonen heiluvainen nyt, eli 4-18 mm pulttia, nuo oli aika piukas nuo. Otetaan ihan jatkovartta. No takimaiset aukas aika helposti, kässä ja vairittelu vähän edes siellä. Ja pakoputki, mä otin heti suosiolla pois, se on tuolla nurkassa. Siitä ei täyttänyt ottaako tosta liitoksesta. Siitä mitään näy, mutta tuo liitos, mikä oli tuolla katalysaattorissa, niin 13 mm pultit, mutta tuo toinen meni poikki tietysti, mutta siihen on helppo vaihtaa uudet sitten. Ja takaa lähti vetämään noista kiinnikkeistä tuolta. Ja toisella puolella sama homma.
Mutta nyt päästään tähän Haldexiin käsiksi. Näkyy olevan 4 milli kuusiokolo tämä mikä sopii tää näihin pultteihin. Niitä siinä 1, 2, 3, 4. Tuolla on 5. Ylhäällä on 6, 7, 8, 9 vai? 9 taitaa olla pultteja. Niin mun on tosi hankala tähän mihinkään kameraa saada nyt, kun täytyy avata noin pultteja ja päästää öljyä pois, mutta siinä ei mitään ihmeellistä ole. Mä otan astia tuohon alle ja avaa pultit ja katsotaan minkä näköistä möniä sieltä sitten tulee. Joo, nyt olisi kansi irti. Pultit aukesi helposti. Katsotaan sitä kanttanut vaikka ensin tässä lattialla. Onhan sieltä mustaa möniä aika paljon, tuommoista vaseliinityyppistä. Näkyykö siinä mitä? Ei varmaan näy. Mutta tommonen. Mennäs kattoo ton auto alle vielä. Nosturi olisi kyllä kiva jossain kohtaa, mutta ehkä sikkoa vanha ja väsynyt. En mä tiedä, ei se nyt mikään ihan älyttömän hirveä. On siellä tietenkin sitä mustaa tavaraa kyllä. Eli suodatinna tuossa toi ja se kuuluu siihen huoltopakettiin uusi tiivistä. Ei siinä muuta sitten. Yleensä tuolla pohjalla nyt on jotain, tai näköhän siinä kannessakin se samaa tavaraa siellä on vähän, mutta en mä tiedä mikä katastrofaalinen on, mutta valo on kyllä huono, se häikii koko ajan jotenkin tai semmoista. Mutta mä putsaan nuo kaikki hyvin. Kaikki moska pois mitä löytyy. Samanlaisia kannesta. Sitten voidaan katsoa vähän niitä uusia osia, minkä näköisiä ne on. Vaikka ei niissä mitään ihmeellistä ole, mutta Borg-Warneri paketti se oli minkä mä ostin öljyt ja suodatin ja toi tiivistä mikä tulee tuohon. Niin. Putsaillaan toi hyvin ja katsotaan sitten uusia osia kanssa, mitä se näyttää. No niin, tässä olisi näitä uusia osia, eli Borg-Warnerin paketista tiivistä ja putsari ja Borg-Warnerin öljy. Vanhaa öljyä tuli pois. Mä päästin se siitä ämpäristä tommoseen mitta-astiaan, niin siinä on inavajaa 300 milliä. Voidaan olettaa ehkä, että 300 milliä sieltä tuli, kun se jotakin tippoi, niin tietysti sit kun se oli yön taas valumassa tossa loput, jotakin tippoi oli tullut vielä pois ja tässä on sitten tää kansi putsattuna hyvin joka paikasta. Ja täällähän oli tää huohotin kiitosa letkun pätkässä. Eli siis tämä oli siellä. Niin mä oon koittanut etsiä tietoa tosta öljymäärästä. Sehän tietenkin on, se öljymäärä on se, että sit kun se on tää propun alatasolla autosuorassa oikea öljymäärä, mutta kun siinä pitäisi pumppuun saada menee sitä öljyä kansia. Siihen on monta eri taktiikkaa siihen täyttöön, mutta mä ajattelin koittaa semmoista, että kun se 300 milliä tuli pois sieltä, niin laitetaan ainakin se sinne ja pistetään suoraan tuolta huohottimen reiästä tämmöisiä letkuja injektiopumpun kanssa. Eli 300 milliä tuolta sisään, tai tietysti paikalle ensin. Sitten käytetään ja katsotaan, tarkastetaan öljymäärä tietenkin vielä, mutta aloitetaan semmoisella. Ja tuossa oli ne perööljyt, mitä katsottiin aikaisempaa, sieltä tuli se 700 milliä pois. Öljysuodattimeen laitoin vähän öljyä tuohon
O-renkaaseen, kun sen painaa sinne, että se voitelee sitä. Voitaisiin laittaa se saman tien paikalles ja katsoo toi Alreksin puoli samalla, kun se on putsattu. Nyt on näköinen. Se on nyt putsattu joka paikasta niin hyvin kuin tästä saa. Ja tuossa on toi, jotkut ottaa tätä pumpusihtiäkin pois. Mutta se oli kyllä tosi puhdas tuo sihti tässä, että en näe tarpeelliseksi purkaa sitä pois sieltä. Mutta putsari tosiaan tonne koloon. Se menee ihan painamalla. Tollain naksahtaa. Se on siellä paikallaan. Sitten ei muuta kuin laitetaan kansi kiinni ja ruvetaan täyttämään. Nyt olisi kansi paikallaan ja kiristetty momenttia 6 newtonia. Löysi jostain kiristysmäärän noille pikkupulteille, vaikka voi ne ihan ranteellakin vääntää, mutta vaihtanut momenttia. Tuo puuttuu huohotin letku ylhäältä, niin kuin huomaatte. Koitetaan siitä pistää ruiskulla tavaraa sisään sitten. Ja niin kuin tuossa näkyy, niin tämmönen injektioruisku ja letku. Koitin, että tää pää sopii sinne tiukasti. En tiedä millä onnistuu. Katsotaan pöydälle vielä. Mä kippasin vanhat öljyt pois tästä astiasta. Eli tässä on ne vanhat Haldex-öljyt. Ja tässä on uudet. Et onhan ne vähän erinäköiset tietenkin. Tässä näyttää, että olisi enemmän, mutta astia on eri kokonaan. Mutta siis 300 ml on nyt molemmissa. Eli tää 300 ml laitetaan nyt sinne sisään. Ja jo avaamatta tarkistusroppuun edes. Sitten käytetään ja sitten tarkastetaan taso niin en mä tiedä, rupeanko mä sitä nyt enempää kuvaamaan sitä täyttöprosessia, mutta on tarkoitus yrittää laittaa tuolla injektioruiskulla. Katsotaan millä onnistuu. Otetaan vielä pieni klippi tästä täyttövaiheesta, tai siis millä mä se laitan, niin tuolla toi letkupää on huohottimessa kiinni, josta toi tasausproppu auki. Menee aika hitaasti, mutta tuosta injektioruiskelu painaa menemään, tuolta menee letku tonne noin. Vähän se tosta vuotaa, muutama tippa tullut tuohon lattialle, mutta tuo hitaasti painaa, niin kyllä se aika hyvin menee sinne. Ehkä jos olisi painunut ensin tuosta tasoreijasta vaikka desin tai 2, niin olisi saanut nopeampaa, mutta eipä se mikään kiire ole, niin painetaan pikkuhiljaa ylhäältä, niin nähdään sitten, että rupeeko tulla tuosta yli vai ei. Ei, mutta tällä systeemillä jatketaan. Tietysti sitten kun nämä kaikki on auki ja muutenkin tuossa putsausvaiheessa, niin ei saa mennä mitään roskaa tonne sisällä mielellään sitten, ettei se ole sama näköinen kuin se oli ennen öljyvaihtoa. Mutta mä laitan öljyt sisään ja katsotaan mitä tapahtuu. Juu, nyt olisi öljyt sisällä ja perä on laitettu paikalle ja nuo pultit kiinni, sitten tuolta takaa nuo 2-4 pulttia kiinni. Täyttövaiheessa mä painan tuolta huohottimesta, sitten tuolla huohoutusletkukin on takaisin paikallaan, näkyy tuolla. Menee itse asiassa tonne se letku. Tuolla. Niin täyttövaiheessa, kun pisti tuolta huohoutusletkusta nestettä sisään, niin se oli karkeasti joku, mitä mä sanoisin, 250, vähän päälle 200 milliä, kun oli painanut, alkoi tulee tästä. Ehkä joku 230 milliä, kun oli painanut ja alkoi tulee tästä, kun toi auki tasopropusta pihalle. Ja sitten pisti vaan tasopropu kiinni ja painoi ne loput sinne. Eli siellä on se 300 milliä, mitä poiskin tuli. Että aloitetaan sillä niin käynnistyksen jälkeen täytyy tarkistaa se taso vielä. Mutta nyt kun perä on kiinni, niin toi täytyy laskea. Mulla on
autoalla tuona ylimääräiset 8 sentin palikat takarenkaalla. Täytyy ottaa ne pois, mutta täytyy laskea auto suoraan. Niin sitten pistetään peräliöt seuraavaksi, mutta auto pitää olla suorassa, että se tasoproppu on niinku, se voidaan painaa tasopropusta, tai täytyy voi se mitään muuta, niin tasopropusta painetaan älyt sisään, niin mä tunkkaan auto tuohon suoraan ja sitten ruvetaan pistää peräliöitä. Siinä olisi uutta peräliöä sit laitettu tuohon sama määrä mitä vanha oli, se 700 milliä. Mä veikkaan, että ihan sitä kaikkea ei saada sinne, kun tää oli yön yli tiputtamassa, niin no katsotaan, mä veikkaan, että 650 milliä saadaan menee ennen kuin tulee ropusta yli. Tähän on, mä haluan käyttää alkuperäistä öljyä, niin tää on vaihtanut numeroa tää öljy, tässä on vanha öljy, vanha numero tosa. Tämähän maksoi yli 100 euroa parhaimmillaan, 120 € litra tämä. Nyt sitä ei saa enää niin kuin merkkiliikkeestä, jostain netistä saa vielä, mutta tää on tullut tilalle, korvaava tuote, puolet halvempi. Tää oli 60 purkki. Ei joskus sinne laskeekin näköjään. Mutta siis olen kaatanut nyt tästä uudesta purkista tähän 700 milliä ja samalla injektioruiskulla, mikä on hyvin putsattu, ettei siellä ole sitä Haldex-öljyä, niin samalla pumpataan. Voidaan katsoa ton taakse nyt vielä. Tai auto alle vielä näkyykö mitään? Siinä. Ja tässähän oli se poistoproppu. Tää tarkistustasoproppu. Tästä laitetaan, mä en rupea kuvaamaan sitä, mutta oli injektoruiskun letku sisään ja tosta laitetaan niin kauan, että rupeaa tulee yli tosta ja sitten toi proppu kiinni. Ja auto on nyt otettu tuolta pois tuolla oli ne 8 sentin korokepalet, että mahtuu paremmin touhua tuon Haldexikoon, ne on nyt pois, että auto on suorassa, auto pitää olla suorassa, kun tämän mukaan pistetään. Mut mä laitan öljyt sisään ja pakoputke paikalleen ja sitten selkeä täytyy käynnistää hetkeksi, kun tarkistetaan toi Haldexin pinta vielä sen jälkeen, niin se rupeaa olemaan sitten siinä. Joo, nyt olisi auto nipussa. Peräliut, siinä meni, kun mä sanoin, että ihan varmaan 700 milliä meni, niin siinä meni sen 650 milliä meni tuolla tippa- tai injektioruiskulla mitattuna. Ja vanhaa tuli 700 milliä pois. Ja sitten sen jälkeen roput kiinni ja käytiin autoa 5-10 minuuttia 5 kertaa kaasupohjaa. Sillä lailla, että se käy pohjassa. Mun käsityksen mukaan tuo takalukko aktivoituu sit, kun kaasu menee pohjaan, niin siinä menee paine sinne lukolle tai jotain semmoista. 5 kertaa kaasupohjaa 30 sekuntin välein, sillä että käyttää se pohjassa vaan, että mitään huudattaa, kierrättää. Käyttää kaasu pohjassa. Sitten auto sammutus sen jälkeen ja sitten odottelu joku 10 minuuttia saa nestetaso niin palautuu, niin sitten katsoo Haldexin öljyt. Siinä sai pistää 50 milliä lisää öljyä Haldexiin. Mä laitoin taas se huohotus tulpan kautta, huohotusputken, tai siis otin huohotusputken irti ja laitoin huohotusnipan kautta. Siinä injektioruiskulla taas. Ja sitten se tasoproppu auki ja painoin siitä niin kauan aikaa huohottimesta sisään, että alkoi tulemaan tasopropusta yli. Eli 50 milliä meni lisää siinä Haldexiin. Eli karkeasti Haldexiin on mennyt nyt 350 milliä öljyä, jota tuli 300 milliä pois. Niin oletettavasti se vikakoodi on tullut nyt siitä, että se Haldexin öljypinta on ollut alhainen. Ja tosiaan tällä uudella Haldexilla laitettu 58 000 kilsaa nyt niin eikä ollut mitään ulkoisia vuotoja, niin nyt täytyy vaan sit ajaa. Ja perästä tuli se 700 milliä pois ja 650 milliä meni tilalle. Että aika lailla hyvin osuu se, että Haldexista on kadonnut 50 milliä ja perässä on 50 milliä ylimääräistä. Eli toisin sanoen on mahdollisuus, että se vuotaa se
Haldexin ja perän välinen tiiviste, mutta nyt täytyy ajaa jonkun verran seurata että jos se vikavalo syttyy uudelleen, että jos se on 50 milliä millään ajalla semmonen, niin se ei tietysti pitäisi vuotaa yhtään. Jos se ulkoisin vuoto ei ollut, niin ei siinä ole mitään muuta vaihtoehtoa muuta kuin semmoinen peräisen öljy mun mielestäni. Mutta nyt pitää vaan sit ajaa ja seurata tilannetta, jos syttyy uudestaan vikavalo, niin täytyy tarkistaa tasot uudestaan, että millaisella aikavälillä se mahtaa sitä Haldexin öljysin perää lykätä, ei voi tietää. Mutta Haldexin huolto itsessään oli nyt tässä, eli suoritin tiivisteöljyt ja perän öljynvaihto. Se olisi eri hommaa, jos täytyy vaihtaa se tiiviste siinä perään Haldexin väliin, mutta katsotaan nyt kuinka kauan menee ennen sitten taas kun päästään vikakoodi lukemaan, mutta se olisi siinä se Haldexin huolto. Ja seuraavaksi sitten, niin kuin tuossa videon alussa katsottiin, niin kalibran niputusta rupeaa olemaan kuivat akselista osat pikkuhiljaa, ne pääsee niitä niputtaa sillä, ettei maalit lähde heti ensimmäisestä kosketuksesta. Niin seuraava video varmasti tulee olemaan kalibra taka-akseliston niputusta tai auton asetusta tai katsotaan millaisia pätkän sitten saa tehtyä. Mutta ei kai tässä sitten enempää. Kiitti, kun jaksoit katsoa ja jaksoit katsoa loppuun asti ja palautet saa antaa niin kuin ennenkin. Ja ei kai sit muuta. Seuraavaa kertaa sitten taas. Se on moro!